Ossi Liukka tässä Rintajoupin autoliikkeestä, terve. Ja tänään meillä on Karavaan keskiviikon esittelyssä tällainen Pöslin 2022 uutuusmalli 2WIN S+. Ja katsotaan, mitä se tarkoittaa. Tämä kyseinen auto on varustettu Fiatin 9-portaisella automaattivaihteella ja 160 hevosvoimaisella moottorilla. Ja tuossa ohjaamossa sisällä on facelifti, mikä tuli nyt tälle mallikaudelle. Uusina varusteena tänne on laitettu täys LED-ajovalot, mitä ei myöskään tuohon aikaisempaan sukupolveen ollut saatavilla. Eli siellä on lähi- ja kaukavalot molemmat sitten täys LED-nä. Ja tässä kyseessä yksilössä on tämmöinen raudanharmaa metalliväri, totta kai aluvanteet ja sitten tuollaiset vähän matalampi profiiliset raamiikkunat tuossa, mitkä näyttää hyvältä. Plus on sitten myös lämpöarvoiltaan vähän paremmat. Ja mennään katsoa tästä sisältä, mitä siellä on. Täällä ohjaamossa nähdään tämä facelifti. Täysin uudestaan muotoiltu ratti täällä, missä vakionopeuden säätimet, puhelimen säätimet löytyy tuosta ratista. Ja tosiaan se automaattivaihteisto. Vakiona Traction Plussa ja tässä yksilössä lisävarusteena täysautomaatti-ilmastointi. Ja muotoilua on saanut myös nämä tuulettimen reijät ja mittaristo on täysin uusittu. Katsotaan sitten, mitä tämä 2WIN S+-malli pitää sisällään täällä asuinosan puolella. Niin tässä päädyssä meillä on tällainen molempiin suuntiin aukeava, vähän normaali isompi jääkaappipakastin, mikä on kompressorikaappi, eli ottaa virtansa tuolta akusta. Akku on tietysti kaksi, eli toi asuinosa-akku on erikseen ja se latautuu tuossa ajaessa myöskin sitten. Tässä keittiössä on tämän S-mallin, kun on 2WIN S, niin se S tulee tästä avoimesta keittiöstä. Et normaalisti tässä 2WIN mallissa on tässä kohti sellainen kaappi, mikä sulkee tämän takatilan tästä etutilalta. Mutta tämä malli antaa sitten enemmän tätä avaruutta ja laskutilaa tähän keittiöön sillä pienellä kaapin uhrauksella. Ja tämä 2WIN mallisarjahan on niin kuin ihan Euroopan suosituimpia retkeilyautoja ollut jo iät ajat. Että miksi muuten hyvää muuttamaan, mutta tällaista pientä nykyaikaisuutta sitten tuotu tähän malliin. Ja tästä kyseisestä 2WIN mallistahan löytyy sitten muitakin variaatioita. Eli sitten on myös se R-malli, missä tuossa keskellä on suihku semmoisella rulo-ovella. Ja tässä mallissa vielä tämä perinteinen vessa. Kurkataan sinnekin, mitä siellä on. Täältä löytyy sitten suihku tällaisella ulosvedettävällä osalla. Ja se voi tässä mallissa laittaa täältä WC:n ikkunasta ulos, sit, jos haluaa tuolla ulkona käydä suihkuttelemassa. Ja tuo suihkuikkunakin tässä lisävaruste. Ja voi käydä suihkussa täällä sisällä. Täällä on tämmöinen suihkuverho sitten, minkä ympärille kääriydytään sitten. Ja tuosta lähtee toi lattia pois. Ja sitten täällä takana on tämmönen leveä parivuore poikittain. Eli tää on se kaikista suosituin retkeilyauto pohjaratkaisu. Ja tähän malliin on otettu myös tää pistorasiapaketti, mihin kuuluu muun muassa noita USB-pistokkeita, että voi latailla kännyköitä myöskin puskaparkissa. Ja lämmittimenä toimii toi Truman kaasusähkölämmitin 6 kW:lla lämmitysteholla. Ja taakse kun kurkataan, niin täältä löytyy yllättävän hyväkokoinen tavaratila, missä nyt tällä hetkellä on noin lisävuorepalat, koska tässä mallissa on tuo varuste, millä voidaan tuo ruokaryhmä muuttaa sellaiseksi lisävuoteeksi, noin on sitä varten. Mutta siellä on hyvin tilaa, kun väliseinä saa tuolta pois, jos haluaa laittaa jotain pitkää tavaraa, ja sitten sängytkin saa tarvittaessa pois, ja ne voi lastata tänne sivulle, laittaa remmeillä tuohon kiinni, mikä on täällä sitten autossa ja toki vakiona. Tämä kyseinen yksilö löytyy meidän Espoon toimipisteestä ja tsekkaa tämä auto ja kaikki muutkin meidän matkailuautot ja vaunut osoitteesta rinta-jouppi.com. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com.